Petroskoi on eijo hyllätty kaži toina tuhansi niken tarka heitiä. Elettelyen puolistajien mugah joga vuottu mosto kaži vai koliženev. Volontiorat da hyvyn luodijat otetah niidu pihalpäi da löbvetah elettelyille hijändät. Gapellas tuo kaikki ichel on jugei. 6 kuukauden ikäinen kissa syntyi ja asui tämän Drivlankalla sijaitsevan kerrostalon kellarissa. Vuosi sitten eläinten suojelijat yrittivät jo saada kiinni samasta talosta 2 kissaperhettä. Silloin 1 kissa ja 5 kissan pentua joutuivat kiinni, 2 kissa ja 3 pentua jäivät saamatta. Ja luultavasti tämä pikkukissa on niiden jälkeläinen. Sen lisäksi kellarissa asuu vielä 1 raskaana oleva kissa. Eläinten suojelijoiden mukaan kulkukissojen määrä Petroskoissa on kasvussa. Yksi ongelmallisimmista alueista on juuri Drivlankan asuma lähiö. Täällä jokaisessa kellarissa on kissoja, joskus jopa 10:kin. Ja vaikka tarkkoja tilastoja ei ole, kissojen lukumäärä kaupungissa ei välttämättä ole satoja. Olen jo 3 vuotta näissä hommissa ja joka vuosi tämä luku kasvaa moninkertaiseksi. Voin puhua tästä, koska käyn näissä kellareissa. Ensimmäisenä vuonna ajattelin, että kissoja on 2000, seuraavana vuonna kerroin 2 ja sittemmin päädyin, että niitä on vähintään 10 000. Pelkästään Drivlankalla niitä on ainakin 1000. Tietysti liioittelen näyttääkseni ihmisillä tilanteen mittakaavan. Joillakin tämä lausunto saattaa tuntua oudolta. Ovathan monet tuuletusaukot Petroskoissa talojen kellareissa muurattu pääosin umpeen, ja kulkukissoja näkee nyt paljon harvemmin. On jopa olemassa mielipide, että kaikki kulkukissat ovat saaneet jo uuden kodin, ja siksi rotat lisääntyvät kaupungissa. Eläinten suojelijat selittävät, ettei kaikki kellarien tuuletusaukot on suljettu. Kulkukissat ovat puolestaan ujoja ja piiloutuvat ihmisiltä, siksi niitä ei heti huomaa. Tämän lisäksi tutkijat sanovat, että kissat ovat yleensä huono ratkaisu rotta-ongelmaan. Kissoilla sinänsä ei ole juurikaan vaikutusta rottapopulaatioon. Niiden ekologiset elinalueet eroutuvat. Rotat elävät usein konttialueilla ja kaivavat pesäkoloja niiden alle. Kissat puolestaan paikallisessa ilmastossa ovat taipuvaisimpia asumaan lempimissä kellareissa. Kissat käyvät harvoin näille konttipaikoille pyydystämään rottia. Rotta-ongelma voidaan ratkaista siivoamalla konttipaikat ajoissa ja oikealla myrkyttämisellä. Mitä koskee kulkukissoja, niin Vladimir Rybalkon mukaan kaupungissa niitä on varmasti 100, ehkäpä 1000. Tilastoja ei ole. Monet kuolevat vielä pentuina, muun muassa infektioihin, autojen alla tai muiden eläinten hyökkäyksiin. Tietenkin eläinten suojelijoiden toiminta myös vaikuttaa kissojen määrään. Eräänä ongelmana on se, ettei ei-kaupallisilla järjestöillä ole riittäviä varoja kissojen sterilointiin. Лучше мы проведём профилактические меры. Olisi parempi, jos ryhtyisimme ehkäiseviin toimiin ja sterilisoisimme 25-50 kissaa kuukaudessa, vaikka tämä onkin pisara meressä. Arvioiden mukaan parantaakseen tilannetta on steriloitava vähintään 500 kissaa kuukaudessa. Ongelma piilee siinä, että kaikki nämä hankkeet rahoitettiin apurahoilla. Sattui niin, että tietojeni mukaan tällä hetkellä Karjalassa ei yhdelläkään eläinsuojelujärjestöllä ole etuuksia kissojen steriloinnissa. Voi tietysti jättää koko ongelma sivuun ja antaa kaiken mennä omalla painollaan, mutta tässä tapauksessa voi saada lukuisia kulkukissoja kaduille ja kellareihin. Sitten sanat 10 000 kodittomasta kissasta eivät enää yllätä ketään.